Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa opiskelemaan osaamisperusteisesti. Ole hyvä. Niin mitä se osaamisperusteinen itse asiassa tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me keskitytään opiskelijoiden olemassa olevan osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen. Ja silloin meidän työskentelyä ohjaa opintojen osaamistavoitteet. Mutta tehdään nyt niin, että mä jaan teille tämän päivän materiaalin, jota me ruvetaan tässä seuraavaksi käsittelemään. No niin, nyt meillä on vuorossa osaamistavoitteiden käsittely. Eli meidän osaamistavoitteet on jaettu eri osaamisalueisiin. Ja ne on pyritty tekemään niin konkreettisiksi ja selkeiksi, että osaamista voidaan arvioida. Kuulostaapa hienolta ja tärkeältä. Mitähän ne on käytännössä nuo osaamistavoitteet? Hienoja sanoja. Hyödyntää, tarkoituksenmukaisesti, tunnistaa. No ei ihan avautunut ainakaan vielä. Kaipa se kertoo. Mä en ihan pääse kiinni nyt tähän osaamisen ymmärtämiseen tai siis tähän osaamisperusteisuuteen. Kyllä mä tiedän, että mä jotakin osaan, mutta mistä mä tiedän, mitä mä osaan? No ensinnäkin on hienoa, että sä oot miettinyt näitä asioita. Ja mun tehtävähän se on nyt auttaa sua osaamisen tunnistamisessa. Sen jälkeen me voidaan sitten miettiä, että miten sun osaaminen tehdään näkyväksi. Osaamisessa on tosiaan monta tasoa. Ja sinulla on varmaan esimerkiksi sellaista hiljaista tietoa, siis käytännön osaamista, jota et välttämättä itse edes tiedosta. Okei, eli tämä käytännön osaaminen on aivan yhtä arvokasta kuin se koulussa opittu tieto. Joo, kyllä on. Ja sen lisäksi on hyvin tärkeää itse tiedostaa, että mitä sä osaat. Hetkinen, onko tämä nyt sitä metakognitiivista tietoa, josta viimeksi mainitsit? No, metakognitiivinen tieto on yksinkertaisesti sun ymmärrys siitä, että mitä osaat ja miten hyvin sen osaat. Se on myös sitä, että sinä tunnistat ne asiat, joissa sun pitää osaamista vielä kehittää. Okei, eli vaikka mulla olisi jalkapallo, mä osaisin potkia sitä ja tietäisin jopa jalkapallon säännötkin, niin se ei vielä tarkoita, että hallitsen pelitaktiikan. No nyt sä hoksasit sen ihan itse. Joo. Kuule, olisiko sulla hetki aikaa? On, tuu vaan. No kuule, sen viimeisimmän keskustelun jälkeen, niin mulla tuli mieleen monta asiaa, josta pitäisi tehdä muistiinpanoja, niin mihin ja miten mä sen teen? No kirjaa pohdintaa vaikka sun blogiin, joka samalla voi toimia sitten sun oppimispäiväkirjana. Ja ajatusten jäsentelyä vartenhan meillä on olemassa tällaisia taulukkomalleja ja sitten tällaisia ajatuskartan tyyppisiä työkaluja. Noita molempiahan sä voit sitten täyttää tietysti sun tietokoneella ja saat ne linkitettyä suoraan blogiin. Muista myös käyttää niitä itsearvioinnin apukysymyksiä, jotka me tehtiin silloin ryhmän kanssa yhdessä. Okei, no mäpä jatkan sitten tästä. Selvä. Kiitti. Hei hei. Hei hei. Mun pitäisi nyt saada se oma osaamiseni näkyväksi, niin millä tavalla? No pohdipa itse. Miten sä saisit osaamisen näkyväksi? No, demonstraatiolla, onko se oikea sana? Joo, osoittamalla eli näyttämällä, tekemällä ja muista dokumentoida. Eli ehkä mä voisin videoida työtäni. Toimii. Mä oon säilyttänyt myös jotakin opiskelijapalautteita, niin ehkä mä voisin tiivistää niistä jotain. Totta kai, mutta muista myös pohtia ja reflektoida, eli vastata niihin miksi-kysymyksiin. Tietysti te opettajat voisitte joskus tulla seuraamaan mun työtä. On se mahdollista, varsinkin harjoitteluaikana. No nyt kun mä katson näitä osaamistavoitteita, niin mä luulen, että jossain kohdissa on vielä puutteita tai ainakin siis kehitettävää. No, osaamista tulee täydentää tarvittaessa ja se on ihan normaalia. Huomaa myös, että jo olemassa olevan osaamisen tunnistamisen aikana sä työskentelet aktiivisesti. Etsit teoriatietoa ja käsitteellistät sun kokemusperäistä tietoa.
Joo, no tähän kohtaan mulla ei ainakaan ole kyllä mitään lisättävää ja tuo otsikkokin on vähän outo. No, tämä on juuri sitä osaamisen täydentämistä. Eli laaditaan nyt sulle yhdessä osaamisen täydentämisen suunnitelma. Ja tästä aiheesta muuten ilmestyi ajankohtainen tutkimusraporttikin. Se voisi olla aluksi ihan hyvää luettavaa. Aivan, joo, kiitos. No tässä onkin jo sitten ensi viikolle paljon tekemistä.